use a frequency. We are on air, all over the world to be. In your head, in your ear, just to clear your mind. Leave it all behind. This is Radio Hardcore, ready to dance. Radio Hardcore, on party frequency. This is Radio Hardcore, rocking the floor. Radio Hardcore, do you want more? This is Radio Hardcore, ready to dance. Radio Hardcore, on party frequency. This is Radio Hardcore, rocking the floor. Radio Hardcore, do you want more? Na na na, na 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 na, hey, on the radio. Na na na, na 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 na, so turn on your radio. Now listen up, you. Kaunis päivä tänään. Voisin käydä siskoni luona. Hän on kuulemma saanut pentuja. Samalla näkisin hänen kumppaninsa myös, jota en olekaan vielä nähnyt. Käyn pienellä kävelyllä. Selvä. Ärsyttää vieläkin. Mitä haluat minusta? Kerro, kenellä opetit kuolemattomuuden rituaalin. Miksi kertoisin sinulle jotain sellaista? Aikani on muutenkin jo päättämässä. Jos et kerro, tapaan kaikki sukulaisesi. Rakas punertava turkki, sinisilmäinen, valkoiset silmänympäykset, musta hämmenpää. Hei, tuo ei riitä! Minulla on kestänyt jo puoli vuotta löytää se typerä kettu, joka on ainoa rituaalin osaava. Hei sinä siellä, milloin asialla tulet tänne? Tulin tapaamaan siskoani Molia. Kirkas punertava turkki. Siniset silmät, valkoiset silmänperykset ja musta hännänpää. Kuule, mikä äitisi nimi oli? Luna? Hänen on pakko olla se. Vihdoin minusta tulee kuolematon. Pitää houkutella hänet jotenkin ansaan. Selvä. Hei, minä voin näyttää tietä Molen luo, sillä on hänen kumppaninsa. Ja muutimme vähän aikaa sitten. Se ei ole kaukana täältä. Okei, kiitos. Hän on pelottava. Onkohan hän oikeasti Molen kumppani? Seuraa minua. Missä se vanha hylätty metsästäjien ansa olikaan? Tuolla. Hölmöjä metsästäjä, että olet ansat näin näkyvillä. Kyllä tuota voi silti käyttää. Älä huoli, haavasi ei ole syvä, joten et kuole siihen. Catherine, Jeffrey ja Kava tulevat hakemaan sinua pian. Miksi juuri minä? Kumpa joku tulisi vain auttamaan. Kumpa joku nyt kuulisi. Voisiko joku toivon tulla auttamaan mut ylös täältä? Kuka tahansa. Kiltit, auttakaa. Minä voin auttaa. Vihdoin. Kiitos paljon. Sä jäät sitten mulle velkaa. No joo, Tolvana. Auta mut nyt ylös. Mulla on kyllä nimikin, Akila.
No oi ku kiva, mä olen Tamara. Ja nyt kun olemme esitelleet jopa itsemme, voitko auttaa? Joo, älä hoputa. No en mä tännekään halua jäädä, varsinkin kun sen Hemulin kätyryt on tulossa. Nouse nyt ylös siitä, meidän pitää häipyä täältä. Anna mun nyt levätä pieni hetki, sä et ole mikään höyhenen kevyt. Nuo kaksi tuolla. Aikoot hyökätä. Ja niin myös minäkin.